Mini kakkosten A-kisassa 34, Kääpiö Villakoira Ilona, Eija Heikkinen, Kainuun seurakoneen Seriesikerho, valmistautuu 29 tähti. Ja edelleen parille suoritusaika 53.17, ratavirheitä 0 ja epävirallisesti toiseksi tässä vaiheessa. Tehdään sen kanssa töitä, että nyt se luitakin, jos menee sen jotenkin. Eikä katsotaan, että taas tuollakin töitä. Joo, sillä on se, että se on tuomita siinä puolella, että se on aiemmin paljon paremmin. Se on tasakapukeinoa. Niinpä, se on hyvä. Ja valitettavasti tälle parille tuli väärä rata. Ja sitten vielä viimeinen pari mini kakkosissa.